Nyt voisimme antaa pokemoneille vähän raitista ilmaa. Hyvä ajatus. Seuraavalle saarelle on noin tunnin matka. Aika on yllin kyllin. Joo, tehdään se heti! Mä vihdoin päätän uskaltaa ja tartun haasteisiin. Yeah. Siis ponnistaa, ei luovuttaa ja luottaa ystäviin. Yeah. On pieni auki taivaisiin ja taivaan rannantaa. Ei kohtaloita määrää muut. Tähtäimessä on taivaan kuu. Kaikkein parhain.